No päivänselvä asia, että mihin Suomessa olisi pitänyt jo pitkän aikaa silloin, kun mä olin nuori, niin satsata on nimenomaan tuo juniorivalmennus. Se on oikea tie ja olosuhteet. Ja tämähän on niin kuin poikkeuksellisen hieno tapa tehdä sitä yhteiskuntavastuutyötä. Ja tämä on erinomainen ohjelma. Tämä on sekä urheilun ja perheiden kautta, jalkapallon kautta ja myös varmasti Fortumille loistava ohjelma. Et ympäri kenttää tulee jatkuvasti positiivista palautetta, että toi on se oikea paikka, mihin niin kuin tavallaan ne voimavarat pitäisikin kohdentaa. Tämä on ollut nyt jälkeellä jo muutaman vuoden ja kontaktimäärät mitataan siellä jo tuhansissa. Miten tärkeää sun mielestä on, että tämä jatkuu pitkäjänteisesti ja johdonmukaisesti? Siis musta kontaktipinta-ala on paljon enemmän kuin 1000, koska se on ensinnäkin signaali, minkälaista niin kuin toi työ pitää olla. Ja ennen kaikkea se, että ei me puhuta pelkästään pelaajista, me puhutaan aina myös perheistä, jotka on siinä mukana. Ja tämä on mahtava niin kuin alku sille, että minkä tyylisiä yhteistyökumppanuuksia, millä pystytään antaa lisäarvoa itse sille kumppanille, että sitten koko sille lajiryhmälle, mitä jalkapallo ehdottomasti on saanut. Mutta sitten tullaan siihen, että myös niin kun seurat varmasti voi vielä aktivoitua enemmän. Ja ne, että meillä on näin paljon hyviä ihmisiä jalkapallon parissa, ennen kaikkea nuorisovalmennuksen parissa, niin se on ehdottomasti se oikea tie ja se on loistava tie. Mutta siitä pitää tosiaan niin kun, muidenkin tulla tukemaan.